Hannu Jartikka, TPS. Ei tää on nyt niin vakavaa, tää on vaan jääkiekkoa. Millainen maku jäi? Paska. Samanlainen maku kuin Rönnin pöksys on tällä hetkellä, haju. Vaikka nyt vähän on huonot fiilingit, niin me ei kuitenkaan oltu mikään ennakkosuosikki tähän kauteen. Et... Se voi 2 metrin syötä mennä 3 metriä ohi. Ihan henkkoht käsittämättömiä virheitä. Paikalta oleva mies soittaa poikittaja. Toivoo, että jospa se postimerkki olisi kohdalla, että se voisi jonkun löytääkin sieltä. Kun ei ne vaan saatana löyä. No siellä oli kabanaan tolppaa ja menee tolpasta tolppaan ja tehtiin tilanteita, Kivimäki pisti riman kautta yli. Niin se on semmoinen tyypillinen sun suomalaisen journalistin käsitys siitä, että kun katsotaan statistiikkaa, että oli 8 ylivoimaa eikä mennyt yhtään. Siellä oli saatana 10 kertaa, olisi kiekko voinut mennä veskaan. Se on helvetin hyvä kilpeläinen. Ja sitten niin kuin mä sanoin, menee kabanaan, menee ristikkoon ja siitä yli. Vielä kerran tuolla tulette näkemään saatana Isosmäessä niin latautuneen sportin, että tulette kaikki yllättyneet.